Olemme keskellä parhainta talvea Etelä-Savossa. Kiitos Juha, että saimme tulla tutustumaan toimintaan. Kertoisitko hieman enemmän yrityksestä? Juha Kuukka on nimi ja VJK Metsäkonepalvelu on yritykseni ja toimimme täällä Mikkelin ja Hirvensalmen kuntien alueella. UPM:lle hakataan puita täällä. Isä on aloittanut yrityksen 70-luvulla ja itse olen nyt toisen polven yrittäjänä toiminut kohta 9 vuotta tässä. Kuinka monta konetta teillä on? Meillä on 2 harvesteria ja 3 kuormatraktoria. Miten kuvailisitte toiminta-alueenne maastoja? Meidän toimialueella maastot on erittäin vaihtelevat, että meillä löytyy jyrkkiä rinteitä, joiden alla on pehmeää suota. Sitten toisin paikoin on ihan pelkkää suomaastoakin ja välillä on sitten ihan kovaa kangasmaastoa. Ja voisi sanoa, että niinku ihan kaikkea mahdollista löytyy. Entäs tänään tutustuttavan hakkuutyömaan olosuhteet? Miten kuvailisitte näitä? Tänään kyseessä oleva työmaa on ehkä niinku tyypillistä parempi, että maastot ei ole hirveän vaativat täällä. Lunta nyt tietysti on normaalia enemmän, jos peilataan viime vuosiin, että 2011 on tainnut olla viimeksi näin luminen talvi näillä leveysasteilla. Täällä ei semmoisia pehmeitä soita ole merkittävästi. Pikkusen järven rannalla on mäkeä, kun täällä saariolosuhteessa ollaan. Tänään ollaan tutustumassa tarkemmin Ponsse Buffaloon. Kertoisitko koneesta hieman enemmän? Kone on meille nyt tulee kohta 3 vuotta olleeksi. Ja tämä on niinku hankittu, että päätehakkuita jonkun verran hakataan täällä ja vähän niin isomman kuljetuskapasiteetin kone sitten. Saadaan tehokkuun ajokonetyöskentely. Koneessa on etupäässä TL95-telat ja takapäässä viime keväänä hankitut ATF. Osaisitko kertoa ATF:ien ominaisuuksista enemmän? Ne hankittiin sillä mielellä, että haettiin semmoista yleistelaa, mikä niinku sopisi. Meillä tosiaan maastot vaihtelee paljon ja sille, että ei tarvitsisi kesälle ja talvelle eri teloja. Niin oli ajatuksena, että löytyisi semmoinen, missä olisi vetopitoa, kantavuutta ja puhdistuisi lumesta. Ja niin kuin nyt keväästä asti nämä on ollut käytössä ja nämä niin kuin edellä mainitut ominaisuudet aika hyvin on toteutunut. Olemme olleet aika tyytyväisiä valintaan. Lumi puhistuu hyvin välistä pois. On jyrkissä rinteissäkin ajettu ja vetopitoa löytyy hyvin. Erinomaista. Koneen etupäästä löytyy TL95-telat. Telat on toimitettu koneen mukana noin 3 vuotta aikaa. Mitenkä kuvailisitte telan kestävyyttä? Kestävyys on ollut ihan hyvä, että tämä on rankalla käytöllä ollut kone ja kivikoitakin on koluttu. Ja ne on tuolla alun perin oli tässä takavaunussa ja sitten haluttiin koneelle lisää pehmeämmää ajokykyä ja siirrettiin ne tuonne eteen ja siellä toimii erittäin hyvin. Kiitos Juha, että saamme tulla tutustumaan teidän yrityksen toimintaan. Kiitos.